Mitä maailman rakentaminen fantasiakirjan ympärille oikeasti vaatii? On sanomattakin selvää, että maailma on paljon isompi kuin mitä kirjan sivulta koskaan selviää. Mutta kuinka paljon ja mitä sillä pitää ainakin olla? Kirjan pitää mahdollistaa uppoutuminen siihen maailmaan ihan samalla tavalla kuin näyttelijä, joka uppoutuu omaan rooliinsa. Ei elokuvassa selitetä sitä, mitä kaikkea johonkin rooliin liittyy, vaan sen täytyy paistaa näyttelemisestä ja vuorosanoista läpi, ikään kuin huomaamatta. Sama kirjoissa. Tarina kärsii siitä, jos maailmaa joutuu selittämään liikaa, jos se ei paista sieltä läpi, ikään kuin huomaamatta. Tarinan henkilöt pudotetaan maailmaan, jossa tarinan henkilöille maailman säännöt on tietysti selvät, mutta lukijalle ne paljastuu hiljattain, niin että maailmaan pystyy uppoutumaan, olla osa sitä. Ja kun tarinoita seuraa, niin pian maailma käy tutuksi. Maailman rakentamisen ei pitäisi olla sitä, että sä luot tarinan ja luot sen ympärille sitten viitekehyksen, että se tarina käy järkeen, vaan sä luot sen koko maailman, johon sä upotat tarinat, jolloin me päästään siihen, että se maailma on uskottava, ikään kuin realistinen, niin kuin oikeaan maailmaan upotettu tarina, siitäkin huolimatta, että kyseessä on fantasia. Joten maailman luomisessa on hyvä muistaa, että ei se maailman luomisen tehtävä ole tukea sitä tarinaa, jonka sä oot jo päättänyt, vaan ensin tulee maailma ja sitten tarinat, joita siellä kerrotaan tai siellä tapahtuu. Niin ja maailman rakentaminen, se vaatii työtä, muutakin kuin mielikuvitusta. Tarkoitan sitä, että voi olla paljon helpompaa luoda kulttuurit ja uskonnot, jumalat, kun määrittää kuparikolikolle arvo, että se pysyy suhteessa globaaleilla markkinoilla olevaan kultakiloon, jotta sä voit määrittää, kuinka paljon leipäkilo maksaa todella. Tarkoitan vaan sitä, että jos sä luot maailman hyvin, niin tarinoiden kirjoittaminen on paljon helpompaa. Hyvin luotu maailma on kokonainen kirja siellä taustalla, jonka ei tarvitse tulla kerrotuksi.